Arvoisa puhemies, Suomessa ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa johtaa tasavallan presidentti yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa. Suomessa, kuten pienissä maissa on syytäkin, hallituksen puolesta esiinnytään ulkopoliittisissa asioissa yhdellä äänellä. Nyt olemme kuitenkin saaneet tietoja, että hallituksen keskeiset ministerit käyvät yhden suurvallan lähetystössä lupaamassa ulkopolitiikkaan liittyviä asioita, kuten NATO-jäsenyys, lupauksia Suomen osallistumisesta NATOn nopean toiminnan joukkoihin tai lisäjoukkojen lähettämistä Afganistaniin ennen kuin tasavallan presidentti, hallitus tai eduskunta ovat niistä päättäneet. Kysynkin teiltä, pääministeri, vaarantaako tällainen esiintyminen uskottavan kansallisen ulkopolitiikan toteuttamisen? Pääministeri Kiviniemi. Tässä puhemies, edustaja ilmeisesti viittaa näihin laittomasti saatuihin asiakirjoihin ja niiden sisältöä emme kommentoi, mutta mitä muuten tulee hallituksen ulko- ja turvallisuuspoliittiseen linjaan, niin siitä on keskusteltu eduskunnassa useaan otteeseen, muun muassa ulko- ja turvallisuuspoliittisen selonteon myötä. Ja sen pohjalta myöskin hallitus on ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa harjoittanut. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää lisäkysymyksen, nousemaan seisomaan ja painamaan V-painiketta. Edustaja Kiljunen. Arvoisa puhemies, pääministeri sanoi, että hän ei kommentoi, Yleisradio kommentoi eilen, kertoo USA:n suurlähetystön raportista syyskuussa 2009, josta todetaan seuraavaa, ja tämä on tiedotusvälineistä. Stubbin puolue, jolla on ulko- ja puolustusministerin salkut, saattaa hyvinkin venyttää turvallisuus- ja ulkopolitiikan konsensusta, mikä johtaa meidän oman politiikkamme linjoille, eli syvempään osallistumiseen Afganistanissa. Eli tässä raportissa kerrotaan, Suomi lähestyy Yhdysvaltoja vahvassa osallistumisessa Afganistanissa ennen kuin päätöstä on edes tehty. Viimeisimmät tiedot kertovat myös, että ulkoministeri Stubbin erityisavustaja Jori Arvonen on käynyt keskusteluja samassa lähetystössä ja antanut ymmärtää, että jos kokoomus johtaa hallitusta tämän kevään vaalien jälkeen, se vie maan NATOon. Ulkoministeri Stubb, oliko avustajallanne teidän lupa tällaisen arvion tekemiseen? Ja toiseksi, mitä mieltä olette ylipäätään kaksilla kasvoilla toimimisesta ulkopolitiikassa? Ministeri Stubb. Arvoisa rouva puhemies, kuten pääministeri tuossa totesi, me emme kommentoi yksittäisiä WikiLeaks-vuotoja, koska tämä materiaali on laittomasti saatu. Meidän hallituksen linja on ollut yksiselitteisen selkeä, ja sen me olemme rakentaneet yhdessä turvallisuuspoliittisessa selonteossa tasavallan presidentin kanssa. Meillä NATO suhteen tällä hetkellä on kolme mahdollisuutta. Yksi, hakea jäsenyyttä. Kaksi, olla hakematta sitä. Kolme, pitää optiot auki. Hallituksessa ja yhdessä tasavallan presidentin kanssa olemme päätyneet tähän kolmanteen ratkaisuun. Meillä ei ole sitä kristallipalloa, joka tietää, mitä seuraavien vuosien aikana ulko- ja turvallisuuspolitiikassa tapahtuu, mutta tällä hetkellä me emme näe perusteita jäsenyydelle. Lisäkysymys, edustaja Heinäluoma. Arvoisa puhemies, todellakin näistä WikiLeaks-dokumenteista on vähän hämmentynyt kuva siitä, mitä ulkopolitiikan toimijoiden keskuudessa puhutaan ja millaista viestiä Suomesta lähetetään. Vanha totuus on se, että ulkopolitiikka on uskottavaa, jos keskeiset toimijat, jotka sitä harjoittaa, puhuvat samalla äänellä, saman linjan puolesta. Nyt näistä dokumenteista jää siis sellainen käsitys, että on hyvin aktiivisesti yhden suurvallan lähetystöön kerrottu, että pyrkimyksenä on muuttaa tätä Suomen linjaa. Se liittyy sekä NATO-asioihin, mutta myös esimerkiksi näihin nopean toiminnan joukkoihin ja sitten myös tähän Afganistan osallistumiseen, että on kerrottu etukäteen, kun mitään päätöksiä on tehty, että nimenomaisesti kokoomuksella on tällaisia pyrkimyksiä toteuttaa. Sitten niistä piirtyy sellainen kuva, että lähetystö kertoo, että presidentti ja pääministeri eivät ole hyväksyneet tätä. Kysynkin tässä tapauksessa ulkoministeri Stubbilta, onko ongelma, jos näyttää Suomen ulkopolitiikassa siltä, että ulkoministeri ja puolustusministeri ajavat eri raiteilla kuin pääministeri ja presidentti? Ministeri Stubb. Arvoisa rouva puhemies, jää ehkä sellainen kuva, että edustaja Heinäluoma yrittää hiukkasen hämmentää WikiLeaks-raportointia hieman.
Itse asiassa olen vahvasti sitä mieltä, että Suomen ulkopolitiikasta piirtyy silloin hämärä kuva, jos joku suurvalloista ei pidä meitä niin sanotusti toimijana, jonka kanssa voi asioista keskustella. Tämä hallitus on tehnyt ulkopolitiikkaa täysin vailla minkään näköistä asennevammaa. Olemme solmineet erittäin hyvät suhteet Yhdysvalloihin, jotka voimme argumentoida olivat rempallaan monta vuotta, ja meillä on myös erinomaiset suhteet Venäjään. Edustaja Lapintie. Rouva puhemies, ministeri Stubbin kommentit ovat sen verran hämmentäviä, että mutta aika paljon ristiriitaisia siihen, kun muistan, että aika useinkin lehdistön palstoilla maksetuissa mainoksissa olette mainostaneet puhuvanne avoimesti ulkopolitiikkaa, että olisi ihan kiva, jos sitä ulkopolitiikkaa voisi puhua avoimesti myös täällä eduskunnan täysistunnossa. Afganistanista, kuten varmaan tiedätte, niin Vasemmistoliitto on monta vuotta jo esittänyt, että suomalaiset sotilaat tulisi vetää sieltä pois turvallisuustilanteen heikentymisen takia, ja olemme myös esittäneet, että rahat pitäisi laittaa siihen siviilikriisin hallintaan. Ja kysyisinkin nyt, että mikä hallituksen painopiste on? Onko se se, mitä siellä WikiLeaksissä on kirjoitettu, että USA haluaa ja NATO haluaa, että Suomi laittaa enemmän rahaa sotimiseen, vai onko se se, että Suomen pitäisi siirtää sitä painopistettä siviilikriisin hallintaan? Sotilaallinen kriisinhallinta on lisääntynyt viime vuodesta 8 miljoonaa tänä vuonna Afganistaniin, ja mitä tapahtuu siviilikriisinhallinnan ja kehitysyhteistyön lisäämiselle? Eipä paljon mitään. Eli missä se meidän painopiste on? Onko se sotilaallinen kriisinhallinta Naton sateenvarjon alla? Minuutti on kulunut. Ministeri Stubb. Arvoisa puhemies, tavoitteena Afganistan-operaatiolla on siirtyä siviilipuolelle vuoteen 2014 mennessä. Olemme yhdessä tasavallan presidentin kanssa, hallituksen eduskunnan kanssa päättäneet siitä, että joukkovahvuutta nostetaan 195 lähikuukausina. Sen jälkeen tarkastelemme uudestaan syksyllä, mikä tilanne on. Meidän panos siviilipuolella on itse asiassa erittäin vahva. Me olemme numero 2 EU-poliisimissiossa. Meillä on yhteensä 37 siviiliasiantuntijaa tässä operaatiossa mukana. Kehitysyhteistyöpuolella olemme nostaneet summan 20 miljoonaan euroon vuodessa. Ja viimeisenä huomautuksena vuonna 2001 Afganistanissa ei ollut yhtään tyttöä koulussa. Tänä päivänä on 2,5 miljoonaa. Se on aika hyvä siviiliteko. Edustaja Tuomioja. Puhemies, ministeri Stubb hämmästyttävällä tavalla, suorastaan törkeällä tavalla, antoi ymmärtää, että suhteet olivat johonkin olleet retuperäläinen tätä hallitusta. Nyt kysyn pääministeriltä, jonka kanssa olimme hyvässä yhteistyössä samassa ministeriössä edellisen hallituksen aikana. Havaitsitteko te jotain tällaisia ongelmia Suomen suhteissa? Ja oletteko te sitä mieltä, että suhteita mihinkä tahansa suurvaltaan pitää hoitaa sillä lailla, että riippumatta hallituksen kannoista mennään kertomaan, että me kyllä olemme teidän kannallamme ja toteutamme teidän toiveita? Pääministeri Kiviniemi. Arvoisa puhemies, olen sitä mieltä, että Suomen suhteet USAhan ovat olleet erinomaisella tasolla myös aikaisemmalla vaalikaudella. Ja kun itse toimin ulkoministeriössä ulkomaankauppaministerinä, niin en todellakaan huomannut, että siinä mitään ongelmaa olisi ollut. Ja mitä tulee tähän ulko- ja turvallisuuspolitiikan linjaan, niin niistä on sovittu hyvässä yhteisymmärryksessä paitsi eduskunnan kanssa, niin tasavallan presidentin kanssa, eikä tässä ole ollut mitään ristiriitoja. Ja myöskin tätä avointa keskustelua eduskunnan kanssa on käyty, enkä siinäkään keskustelussa ole nähnyt mitään erityisiä ristiriitoja. Edustaja Laakso. Puhemies, pääministeri Kiviniemi ja ulkoministeri Stubb, te käytätte sanaa laittomasti saatuja tietoja. Mitä te tällä tarkoitatte? Eikö lehdistö olisi saanut julkaista näitä tietoja? Onko Suomen lehdistö tehnyt jonkun laittomuuden julkaisessaan näitä WikiLeaksin tietoja? Ei tietenkään. Kun te puhutte tietovarkaudesta, niin täytyy sanoa, että tämä tuntuu teiltä, joka puhutte avoimuuden puolesta, aivan kummalliselta. Eikö lehdistöllä mukaan olisi oikeutta julkaista näitä? Ymmärrän kyllä syyn siihen, koska nämä aineisto Suomen osalta kertoo, mitä te ja teidän avustajanne ovat yhdessä Yhdysvaltain lähetystön kanssa tehneet. Te olette toimineet Suomen ulkopoliittista linjaa vastaan Suomen sotilaallisen liittoutumattomuuden muuttamiseksi. Sehän teitä tässä rasittaa, ei se, miten nämä tiedot on saatu.
Teidän housunne tutisevat, ministeri Stubb, siitä mitä vielä saattaa tulla. Ministeri Stubb. Arvoisa rouva puhemies, itse asiassa mitä tulee tähän laittomuuteen, niin mediallahan on täysi oikeus julkaista sitä materiaalia. En ole koskaan väittänyt, että millä tavalla olen jossain vaiheessa todennut, että media ei saisi julkaista, vaan ne materiaali on otettu ja hankittu laittomalla tavalla. Ja totta kai diplomatiassa on tietyt pelisäännöt. Ulkomainen tai ulkoministeri ei voi lähteä kommentoimaan klassifioitua materiaalia, joka on joltain toiselta valtiolta otettu. Tämä kuuluu kerta kaikkiaan hyvin diplomaattisiin pelisääntöihin. Tällä ei ole, edustaja Laakso, mitään avoimuuden kanssa tekemistä. Itse asiassa, jos niitä lukee tarkemmin niitä raportteja, niin en panisi ollenkaan pahitteeksi, että niitä julkaistaisiin vielä enemmän. Edustaja Haavisto. Arvoisa puhemies, WikiLeaks-dokumentteihin tietysti liittyy se ongelma, että niissä tarkastellaan maailmanpolitiikkaa vain yhden toimijan näkökulmasta ja kokonaiskuva ei välttämättä muodostu tätä kautta. Mutta olisin kysynyt ministeri Stubbilta, kun varmasti Yhdysvaltojen edustajat ovat tavanneet myös monia toisin ajattelijoita, dissidenttejä, ihmisoikeustaistelijoita eri puolilla maailmaa, tiedän tämän varsin hyvin Afrikan sarven alueelta. Oletteko huolissanne siitä, että yksittäiset ihmiset joutuvat kärsimään näiden vuotojen vuoksi? Onko tässä tavallaan riskiä siitä, että sellaiset henkilöt, jotka ovat luottaneet, että tieto on luottamuksellista ja ovat ehkä kertoneet ajatuksia, joutuvat maailmalla pulaan nyt näiden vuotojen vuoksi? Ministeri Stubb. Arvoisa rouva puhemies, minun mielestä media on itse asiassa toiminut tässä erittäin vastuullisesti penkoessaan tätä materiaalia läpi. Se suuri pelko, mikä minulla henkilökohtaisesti oli juuri tuo, että joku ihminen saattaa menettää henkensä sen pohjalta, mitä näissä raporteissa on löytynyt. Ja toistaiseksi se keskustelu, mikä on käyty ja se informaatio, mikä on vuodettu, ei ainakaan minun tietojen mukaan ole johtanut tällaiseen tilanteeseen. Eli tämä informaation jakaminen sen jälkeen, kun vuoto on tapahtunut, on minun mielestä toistaiseksi ollut erittäin vastuullista. Edustaja Laukkanen. Mä paikallaan jatkaa keskustelua tämän hetken tilanteesta Afganistanissa. Kysynkin, onko hallituksen pöydällä nyt yhtään Naton tai Yhdysvaltain esittämää pyyntöä lisätä Suomen joukkoja, kysyä Suomelta rahaa lisää sinne tai lisätä esimerkiksi koulutusapua? Ja esittäisin kysymyksen puolustusministeri Häkämiehelle. Ministeri Häkämies. Arvoisa rouva puhemies, Suomen eduskunta on hallituksen ja presidentin esityksestä tehnyt ne päätökset, joiden mukaan Suomi toimii. Eli ihan lähiviikkoina meidän vahvuutemme tuolla alueella nousee 195 rauhanturvaajaan ensi syksynä. Tuon samaisen päätöksen mukaisesti hallitus tarkastelee tilannetta. Tiedossahan on, että tuohon mennessä aloitetaan tämä niin sanottu turvallisuusvastuun siirto. Eli vastuuta siirretään afgaaniarmeijalle, afgaanipoliisille, jonka sitten päässä on sitten vastuun siirto, jos saa vastata. Niin tiedossa on, että siellä on krooninen iso kouluttajapula, mutta kaikilla kyselijöillä, kaikilla Natossa on tiedossa, että Suomen päätökset ovat nämä ja näiden mukaan eletään ja tämä on tilanne. Edustaja Sasi. Puhemies, on luonnollista, että tasavallan presidentti ja ministerit keskustelevat vieraanvaltojen edustajien kanssa ja myöskin diplomaattien kanssa ja välittävät hallituksen tietoa. Mutta myöskin puhemies on keskustellut näiden diplomaattien kanssa. Hän on jopa ilmoittanut, että hän haluaa tavata Kiinan keisarin. Ja Kiinassa ei ole keisaria tällä hetkellä. Se on tietyllä kehotus valtiojärjestelmän muuttamiseen Kiinassa. Oletteko huolissanne siitä, että hän tämä lausunto vaarantaa Suomen Kiinan politiikan? Ja mikä on puhemiehen rooli? Onko niin, että hän keskustelee, mitä hänen mieleensä tulee, mikä hänelle passaa, että mikä hänen roolinsa näissä keskusteluissa Suomen ja ulkovaltojen välillä? Ministeri Stubb. Arvoisa puhemies, nyt tarvitsisin pienen täsmennyksen. Oliko kysymys edellisestä puhemiehestä vai nykyisestä puhemiehestä? Tässä tapauksessa en näe, että entisen puhemiehen puheet ja keskustelut vieraan valtojen edustajan kanssa on millään tavalla vaarantanut meidän suhteita Kiinaan.